No niin, kiitoksia. Hyvää iltapäivää minulta. On tosi hienoa ollut kuulla tänä päivänä näitä esityksiä. Ja toivon, että voisin tuoda tähän pienen oman pilkahduksen vielä ja uutta näkökulmaa tälle päivälle. Taustaltani olen itse asiassa muusikko. Olen tehnyt pitkän uran pianonsoiton opettajana, mutta olen myös toiminut sitten ammattikorkeakoulun puolella opinnäyteohjaustöissä ja barokkimusiikki on erikoistumisalueeni ja olen 2004 vuonna väitellyt aiheesta pianisti tsembalistina. Että aika kaukana olen nyt sitten, kun olen tässä hyvinvointivoimalassa, niin olen vähän etääntynyt nyt ehkä siitä perustehtävästä. Mutta ehkä kuitenkin kerron sen, että siinä vaiheessa, kun tämä oma väitöskirja oli esitarkastusvaiheessa, se oli aivan niin kuin hilkkua vaille valmis, niin omassa perheessä nuorin lapsi sairastui Burkittin lymfoomaan. Ja kyllä se omalta osaltaan oli vaikuttamassa siihen, että mä olin jo löytänyt itsestäni kehittäjän ja halusin lähteä tämän tyyppiseen työhön, mutta siis oma elämäkin toi sitten uusia näkökulmia ja halua lähteä kehittämään tätä sosiaali- ja terveysalojen välistä yhteistyötä omalta osaltani. Mutta siis todellakin takanahan on se myöskin se, että olen itse niin kuin kiinnostunut kehitystyöstä ja meillä on erilaiset urat ja itse olen äärettömän kiitollinen, että saan olla tänään ja toivon, että pystyn jotain uuttakin avaamaan. Itä-Suomen hyvinvointivoimala käynnistyi, meidän idea käynnistyi tuossa 2009 kävin ensimmäisen kerran, kun Assi Liikanen valmisteli taiteesta ja kulttuurista hyvinvointia ohjelmaa, niin kävin opetuskulttuuriministeriössä esittelemässä tätä ideaa. Ja me oltiin sen verran aikaa edellä, että oli vaikea saada rahoituksia. Rahoitukset on kuitenkin oli pitkään aika sektoreittain. Sitten 2012 alkoi niin kuin rahavirrat kulkea silleen, että me siitä lähtien on saatu yhtenevästi kehittää tätä työtä. Ja Itä-Suomen hyvinvointivoimala on siis moniammatillinen yhteistyöverkosto. Se kehittää koulutusta ja työelämää ja se on terveyden, hyvinvoinnin ja sosiaalisen osallisuuden edistäjä. Meidän tehtävänä on kehittää kulttuuria hyödyntäviä hyvinvointipalveluja ja siihen liittyvää moniammatillista osaamista. On tänään monta kertaa tullut moniammatillisuus täällä esiin. Lisätä taide- ja kulttuurilähtöisten menetelmien hyödyntämistä sosiaali- ja terveyspalveluissa ja tukea asiakkaiden ja työntekijöiden hyvinvointia, terveyttä ja sosiaalista osallisuutta. Ja tämäkin onkin nyt yksi mielenkiintoinen asia, että kun me ollaan edetty sillä tavalla, että me on viety tätä rakennetta Itä-Suomen hyvinvointivoimalaa rinnan, ja me on rinnalla tehty koko ajan kokeiluja, niin sanottuja takulla pilotointeja. Meillä on ollut 7 takulahanketta, me on tehty 10 pilotointeja. Niin me on huomattu, että paitsi että nämä asiakkaat saa hyvinvointia, niin tämä on tuonut myös henkilöstölle poikkeuksetta työhyvinvointia. Meidän sopimus on astunut voimaan 1.1. Tähän asti ollaan toimittu ihan niin kuin hankkeiden ja apurahojen ja omien panostusten turvin. Nyt meillä on tämmöinen 9 organisaation muodostama konsortio ja minun palkkani tulee tästä konsortiosta. Suurimmat toimijat tässä ovat Pohjois-Savon sairaanhoitopiiri, Itä-Suomen yliopisto ja Kuopion kaupunki. Tässä on 6 koulutusorganisaatioa ja sitten yhdistyssektoria edustaa tukipilari, joka koordinoi noin 40 yhdistystä. Eli kuten kerroin, näitä pilotointeja on tehty. Ne on tehty aina yhteistyössä sote-toimijoiden kanssa. Kyse on yhteiskehittämisestä. Ja samalla se on ollut henkilöstön täydennyskoulutusta. Eli vaikka me ollaan oltu erikoissairaanhoidossakin, niin meillä on ollut aina työpari sieltä työyhteisöstä. Esimerkiksi KYSin lasten veri- ja syöpätautien osastolta on nyt ollut monen vuoden ajan meillä. Ensin oli lastentarhaopettaja työparina, nyt sieltä on ollut psykologi. Ja ne toteutetaan se toiminta yhdessä. Siinä on tämmöistä aktivoivaa, virkistävää toimintaa, sekä laulua että soittoa. Sairaala on hankkinut soittimia, tabletteja hyödynnetään ja sitten käydään myös eristyshuoneissa. Palaan tähän vähän myöhemmin. Me ollaan näkemässä niin kuin varmasti koko tämä sali, että tänne kohonneeseen riskiin ja sairastuneisiin kannattaa panostaa. Ennaltaehkäisy ja kuntoutusta tukevat palvelut ovat todella kaiken lähtökohta. Meidän painoalueena on tässä lapset ja lapsiperheet, mutta näissä meidän muissakin
painoalueissa on mukana lapsia ja lapsiperheitä. Se koskettaa hyvin itse asiassa monia ryhmittymiä. Voimala käynnistyessään teki ensimmäiseksi pidettiin strategiapäivä. Yhteiseksi visioksi valittiin uusi tapa tehdä työtä. Ja nyt mä yritän sitä sitten myöskin avata teille. Me ollaan ennen kaikkea työelämän ja koulutuksen uudistajia. Idea on, että yhdistellään rohkeasti eri alojen osaamista, vakiinnutetaan taide- ja kulttuuriosaamista osaksi sosiaali- ja terveydenhuollon koulutusta, toimintaa ja johtamista, myös johtamista. Mä kuuntelin mielenkiinnolla aamulla Markku Tervahaudan avauksia ja tietysti kaikkia, mutta siis jäi juuri minun mieleen erityisesti se, miten tärkeitä on kohtaamisen taidot ja tämmöinen, että me nähdään niin kuin laajasti, että ihminen on psykofyysinen kokonaisuus ja nämä psykososiaaliset taidot on tärkeitä. Toisaalta sitten myöskin kulttuurialoilla osa meistä jatkaa samaan entiseen tapaan ja meillä valmistuu opettajia ja eri alojen taiteilijoita, niin kuin pitääkin. Mutta myös kulttuuripuolelle, jos me halutaan yhteistyöhön sosiaali- ja terveysalojen kanssa, se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy myös sinne sisällyttää uusia elementtejä, eli sosiaali- ja terveysalan osaamista. Ja kyse on nimenomaan toimintakulttuurin muutoksesta. Ja senkin mä oon kuullut tänään monta kertaa, mutta mä en ole kuullut sanaa kulttuuri. Yksi. No miten tämä kaikki tehdään? No tietenkin yhdessä. Ja me on nyt kokeiltu niissä Takula-hankkeissa, me on tehty niissä koko ajan yhteistyössä soten kanssa, me on saatu kokemuksia. Me on käytetty oikeastaan pääosin pedagogin koulutuksen omaavia ihmisiä, koska kun me lähdetään erityistä tukea tarvitsevien ihmisten pariin, niin siinä tarvitaan oikeasti sitä vuorovaikutustaitoja. Jos me tavallaan niin kuin myös ohjataan sitä soten henkilöstöä, niin se on hyvä lähtökohta se pedagogin koulutus, mutta kohta avaan kulttuurihyvinvoinnin portaat, niin toki kaikenlaista toimintaa tarvitaan. Eli kun me lähdettiin tähän työhön, niin me huomattiin, että me tarvitaan joku kriteeristö, että miten me autetaan sitten siinä uudessa sotessa ja maakunnassa palvelujen ostajia ja tuottajia sekä sisältö- ja laatukriteereistä vastaavia puhumaan samaa kieltä. Ja tässä on nyt nämä portaat. Mä avaan ne yksitellenkin, mutta ensimmäinen on esiintymistoiminta, näyttelyt, taideinvestoinnit ja arkkitehtuuri. Tämä on niin kuin ihminen on kokemassa. Toinen on, että me harrastetaan omaehtoisesti, me ollaan aktiivisia toimijoita. Sitten meillä on tämmöisiä aktivoivia taiteilijavierailuja. Ainakin vanhusten puolella usein on niin, että siellä on jo itsellä lähtemiseen ongelmia ja niitä tuodaan. Voidaan tuoda vaikka sinne päiväkotiin tai lapsiperhekeskukseen. Mutta se, mikä me on nyt löydetty niin kuin semmoisena uutena asiana, tai ei uutenakaan, mutta tärkeänä asiana on tämä eri alojen välinen yhteistyö koulutuksessa ja työelämässä. Yhteiskehittäminen, uusi osaaminen, hybridiset uudet tulevat työnkuvat. Tällä vastataan myös työelämän haasteisiin. Nuoret vähenee, työvoimaa tarvitaan, osaavia työntekijöitä tarvitaan. Ja sitten kuntouttumista edistävä toiminta ja erilaiset terapiat. Ja tavoite on tietysti se, että viimeistään sitten, kun mä oon siellä palvelukeskuksessa, niin tämä on pysyvää toimintaa ja tätä ei tarvitse enää täällä seminaarissa perustella, vaan tämä on ihan osa meidän pysyviä rakenteita. Ensimmäinen porras on siis esiintymistoiminta, näyttelyt, taideinvestoinnit ja arkkitehtuuri. Ja se on usein yleisessä ajattelussa sanotaan, että meillä on jo täällä kulttuuria. Okei, se on tärkeä porras. No tässä on sitten kuva Kysistä. Tämä on meidän uusi hieno kaarisairaala, paitsi että tämä on hieno rakennus, niin tuosta menee synnyttäjät sisään ja täällä on myös vastasyntyneiden teho. No sitten toinen porras on tämä omaehtoinen harrastaminen. Tämä kuva on 2 vuoden takaa, kun meillekin sinnekin Savoon tuli valtavat määrät turvapaikanhakijoita. Tämä oli aivan loistava tapa kotouttaa näitä lapsia ja perheitä. Siinä yhdistyy kieli ja kulttuuri ja tekeminen ja ilo. Ja lapset, kun menis siellä Savossa ruokakauppaan, niin ne laulu siellä kärryssä suomalaisia lauluja ja aika pian, että siis hän oppii hirveän nopeasti asioita.
No kolmas porras on sitten tosiaan tämmöistä aktivoivaa, mutta tämä tehdään usein hankerahoituksilla ja lyhyt kestosta. Se ei vielä niin kuin sitouta henkilökuntaa niin vahvasti. Neljäs porras on nyt se, mitä mä niin kuin haluan erityisesti tuoda tässä esille. Ja siinä on tämä yhteistyö, yhteinen kehittäminen se ydin. Luodaan uutta osaamista ja kuntoutumista edistävää toimintaa. Tässä on kuva sieltä lasten veri- ja syöpätautien osastolta. Siinä on musiikkipedagogi ja tässä kuvassa lastentarhan opettaja, he toimii yhdessä. Meillä on kyseessä toimintaa lasten ja nuorten klinikalla 4 osastolla, Julkulan sairaalassa nuorten psykiatrisella osastolla 2 ja meillä on myös psykiatrian keskuksella toimintaa. Ja tässä todellakin niin kuin, ei ole kysymys esiintymistoiminnasta, vaan siitä, että se on aktivoivaa, että myös henkilöstö on mukana. Esimerkiksi tällä osastolla niin se vaikutus on siellä myöskin siinä henkilöstön työhyvinvointiin, koska siellä odottavat, joka perjantai tulee 9 sinne alkaa tapahtuma ja se heijastuu sitten niihin perheisiin ja omaisiin. Tämä kuva on vastasyntyneiden teho-osastolta. Sieltä teki viime vuonna Savonia ammattikorkeakoulun opiskelijat Taru Hänninen, Suvi Savolainen ja Emmi Sivonen opinnäytteensä. Ja heitä kiinnosti se, että he halusivat niin kuin selvittää näiden teho-osastolla työskentelevien hoitajien kokemuksia musiikin vaikutuksesta. Ja tulokset olivat ihan hienoja. He suhtautuivat myönteisesti siihen, näkivät sen hyödyllisenä, suhtautuivat tähän toimintaan, näkivät sen paitsi lasten kannalta, niin myös vanhempien ja lasten vuorovaikutuksen kannalta. Ja vaikka tämä esimerkki on erikoissairaanhoidosta, niin onhan se aivan selvä, että taiteella voidaan edistää myös sitä vanhemman ja lapsen vuorovaikutusta eri konteksteissa. Tämä on meidän neuvolatoiminnasta. Petosen alueella on aika paljon monenlaista ongelmaa ja haluttiin neuvolaan, terveydenhoitaja ohjasi nämä perheet tänne, mutta hän osallistui itsekin siihen ensimmäiseen ryhmään ja ajatus oli kokeilla, että mitä tämmöinen pitkään musiikkia harrastunut terveydenhoitaja, voisiko hän vetää tämmöistä ryhmää, mutta siinä kävi niin, että hän sai itse vauvan. Se jäi vähän kesken. Tässä on tanssityöpajasta. Tämäkin on yllättävä asia näin muusikolle, että mä menin tuonne pajaan itse, mä oon pyrkinyt käymään kaikkia katsomassa ja siinä oli matto ja se houkutteli tekemään kuperkeikan ja tein 2. Tosin ei mennyt niin sujuvasti kuin 30 vuotta sitten, mutta nuo lapset ei kaikki pystynyt siihen. Niin mä niin kuin ajattelin, että tämäkin on niin kuin asia, että meidän täytyy tukea sitä. Tämä on tapahtunut ykkösluokalla, tämä tanssipaja ja tämä tehtiin liikunnanopettajan kanssa. Tässä on sitten musiikkityöpajasta, jossa meillä sitten oli kokemus lapsista, sellaisista ekaluokkalaisista, jotka tartti vähän erityistukea, niin siellä oli myöskin sellainen kokeilu, että oli lastentarhan opettaja, luokanopettaja ja musiikkipedagogi, ja se oli toimiva kokeilu. Tässä nyt nämä portaat vielä kerran, ja siis tämä on sitä ydintä, jossa on kysymys osaamisen lisäämisestä ja kehittämisestä. Ja näitä nyt auon hieman. Siis tämä tämmöinen kuunteluporras ja tämä harrastamisporras, sitä voi toteuttaa sekä vapaaehtoiset että harrastajat, mutta sitten myöskin ammattilaiset voivat toteuttaa. Ja tämä on nyt tärkeää ymmärtää, että ammattitaiteilijan toteuttamana se on hieman eri asia tai ammattitaiteilijan ohjaamana. Minä tulen itse taiteen perusopetuksesta, niin se on hieman eri asia kuin jos vapaaehtoinen tekee, mutta kaikki on siis tärkeää. Kolmas porras on tätä, se voi olla harrastajien tai vapaaehtoisten toteuttamaa osallistavaa asiakaslähtöistä taide- ja kulttuuritoimintaa, jossa asiakas on vaikuttajana, kokijana tai aktiivisena osallistujana. Ja se voi olla myös taidealan ammattilaisen toteuttamaa toimintaa, jossa sitten on muutkin mukana. Mutta se ydin on tämä neljäs porras, minkä mä näen niin kuin meidän vahvuutena ja semmoisena uutena mahdollisuutena. Se on asiakaslähtöistä kulttuurialavetosta toimintaa yhteistyössä sote-alan toimijoiden kanssa. Eli nelosportaassa on aina ammattilainen kulttuurialalta. Mutta tämä B. Tässä 4B:ssä, tämä on mun mielestä nyt sitä syvintä kulttuurisotea. Meillä on siis Kuopiossa, me hallinnoidaan tällaista kulttuurisote-hanketta, jossa on 6 maakuntaa mukana. Ja siinä on
ideana, että me saadaan se on strateginen hanke, että me saadaan nämä asiat maakuntien järjestämissuunnitelmaan ja asiakirjoihin niin, että tämä mahdollistuu sitten uudessa maakunnassa. Tämä 4B on siis siinä niin kuin on kyse täysin niin kuin yhteiskehittämisestä. Eli mä nyt täältä vielä näytän, että 4B on esimerkiksi sitä, kun me kehitetään yhdessä koulutusta ja työelämää. Tai jos me ollaan siellä erikoissairaanhoidossa, eihän meillä ole sitä osaamista kohdata niitä ihmisiä siellä tai niitä potilaita, mutta kun me tehdään se työparin kanssa yhdessä, niin siinä siirtyy sitä osaamista ja ne on osoittautuneet toimii myös työnohjauksellisesti. Ja me nähdään, että tänne on mahdollista kehittää uutta. Ja tämä 4A taas on sitä ammattilaisen toteuttamaa työtä, mutta siinä se sote-ihminen on työparina. Sanotaan vaikka, että lastenkulttuurikeskuksen toimija menee sinne päiväkotiin tai kouluun, tai mikä se paikka onkaan, se lapsiperhekeskus, niin siinä se on vetäjä, on se kulttuurialan ammattilainen, mutta tässä niin kuin se nähtäisiin toisin. Ja meidän ajatus on se, että suurelta osin kunnan tehtävää on nämä portaat, yksi kunnat ja yhdistykset, järjestöt, vapaaehtoistoimijat, sinne riittää hieman rahaa tuonne kolmosellekin ja neloselle, mutta sitten selkeästi niin kuin sote voi myöskin osallistua näihin alueisiin, jolloin tuohon muodostuu se yhdyspinta. Eli nelosporras on ammattilaisten toteuttama ja niissä on vähintään yhtä merkittävässä roolissa se sote-ihminen. Ja Voimalan vision mukainen koulutuksen ja työelämän kehittäminen on tätä 4B-työtä. Ja nyt tähän, miten me on ajauduttu tähän, niin me luultiin toimivamme tässä, mutta me alettiinkin toimimaan täällä. Ja se näkyy nyt tästä diasta. Me on tehty siis kokeiluja neuvolassa, päiväkodissa, tukea tarvitsemien lasten kanssa alakoulussa, sairaalakoulussa, lasten nuorten klinikalla, nuorisopsykiatriassa, psykiatrian keskuksella ja niin edelleen, vastaanottokeskuksissa, hyvin paljon kehitysvammaisten lasten, nuorten ja myöskin aikuisten kanssa. Ja koko idea on ollut se, että me kehitetään yhdessä. Meillä on osaavammat työntekijät, laadukkaammat palvelut, tyytyväisemmät asiakkaat, lisääntynyt työhyvinvointi ja työn vetovoimaisuus lisääntyy. Kaksi kuvaa vielä. Eli tässä niin kuin lähestytty tätä tämän vanhan mallin mukaan, että meillä on eri vaiheessa olevia asiakkaita, mutta kaiken lähtökohta on kuitenkin asiakaslähtöisyys ja moniammatillinen yhteistyö. Idea on uutta osaamista työelämään ja koulutuksiin. Kyse on toimintakulttuurin muutoksesta. Ja tämän on tänään sanottu ennenkin, että horisontaalisesti ja vertikaalisesti. Ja ajatushan on se, että taiteen ja kulttuurin ei pitäisi olla erillinen sirpale, josta ostetaan, jos sattuu jäämään määrärahoja, vaan sen tulisi sisältyä tänne lapsiperhepalveluihin, työikäisten palveluihin ja niin edelleen. Ja tämä uusi tapa tehdä työtä siis läpäisee horisontaalisesti ja vertikaalisesti eri asiakasryhmät ja palvelut, ja toimintakulttuurin muutos lisää hyvinvointia, terveyttä ja osallisuutta ja vahvistaa myös alueen elinvoimaa ja vetovoimaisuutta. Ja tässä nyt sitten vielä se kerran toisin perin. Eli ei nähtäisi nytten kulttuurihyvinvointia erillisenä alueena, joka on joku jossakin tuolla ja sitten ostetaan joku erityispalvelu, vaan nähdään samalla kuin hyvinvoinnin ja terveyden edistämistyö, nähdään kulttuurihyvinvointi samalla ja myöskin niin kuin me näemme koulutuksen ja tutkimuskehitysinnovaatiotyön, että se läpäisee kaikki nämä eri asiakasryhmät ja tuo hyvää, tai täällä on ne tuottajat, ja tuo hyvää kaikille. Ja hyväksytään myös se, että meillä ei ole sen takia täällä tummempia värejä, että me ajatellaan näin, että kuitenkaan aina ei kaikkia saada palautumaan sieltä nelosportaalta sinne ykkös- ja kakkosportaan asiakkaaksi. Eli me emme vaan tervehdy, vaikka kuinka hyvin hoidetaan. Niin joka tapauksessa tässä toteutuu ihmisoikeuden ja oikeuksien julistus, eli että ihmisellä on oikeus niihin taide- ja kulttuuripalveluihin siitäkin huolimatta, että hänellä on niin kuin esteitä, että hän ei voi osallistua enää niin kuin omin avuin. Tämän tyyppinen ajatus, ja mä toivoisin, että te kävisitte tutustumassa meidän verkkosivuihin ja
Sieltä löytyy myös minun yhteistyötä, ja jos joku kiinnostuu, niin hyvin mielelläni annan lisätietoja. Kiitos. Kiitos Eema. Tämä oli tosi ajattelua herättävä. Onko nyt, vietkö mikrofoni? Kiitos. Joo, mä oon Annika Nikkari, mä oon terveydenhoitaja ja tuon tuolta Porista terveisiä. Eli meillä on siellä Porissa tämmöinen taide- ja kulttuuripainotteinen neuvola. Eli ihan taide ja kulttuuri on niinku pysyvä osa meidän neuvolatoimintaa. Et tehdään yhteistyötä tuon Porin lasten kulttuurikeskuksen kanssa, missä on kehitetty tämä vauvojen värikylpytoiminta, niin se on meillä ihan pysyvä työväline tosiaan näissä asetuksen mukaisissa neuvolatarkastuksissa. Et ihan lyhykäisyydessään, niin esimerkiksi tämä 6 kuukauden ryhmäneuvola, niin siinä on meillä tämä vauvojen värikylpy mukana, ja sitten lasta odottavien perheiden perhevalmennuksessa, niin sitten meillä on tämmöinen varhaista vuorovaikutusta tukeva aistipaja on mukana. Että tämmöisen halusin tuoda tähän. Kiitos. Aivan joku muukin sanoi täällä, että on tämän tyyppistä neuvolatoimintaa, ja se on upeeta. Se, minkä haluaisin vielä erikseen siinä 4B:ssä, kun mä sitä korostin, niin kun me kehitetään koulutusta ja työelämää, niin kun me tiedetään, miten voidaan tukea esimerkiksi niin kun oppimista ja vuorovaikutustaitoja, niin meillä on siellä myös mahdollisuuksia viedä sinne peruskoulutuksiin enemmän näitä sisältöjä. Esimerkiksi liittyen lähihoitajiin, jotka työskentelee lasten, ja lasten parissa, sairaanhoitajiin. Että meillä on niin ajatuksena nyt tässä voimalassa, että me tehdään yhteisiä opintojaksoja, joissa eri koulutusalojen asteen ihmiset on yhdessä toteuttamassa näitä. Tämä on aivan huikeaa, kun mietitään sitä, että me tehdään neuvoloissa terveyden ja hyvinvoinnin edistämistyötä, ja tietenkin niin kuin meidän koulutus on terveystieteellistä ja paljon lääketieteelliseen tietoon perustuvaa, mutta sille luovuudelle ja sille ilolle ja kaikille sellaiselle, mitä sitten voi tulla siitä, että lyöttäydytään yhteen taiteilijoiden kanssa, niin toivon, että tämä herätti runsaasti ajatuksen aiheita ja siemeniä siihen suuntaan, että mitä kaikkea itse asiassa voidaankaan tehdä, jos meidän täytyy tietenkin tehdä ne asiat, mitkä meidän täytyy tehdä, mutta niitä asioita voi tehdä monella tapaa ja myöskin niin, että asiakkaita kuullaan ja nähdään ja yhdessä ehkä sitten henkilökunta ja asiakkaat näkee uudella tavalla, kun on uusia kumppaneita. Niin, saanko sanoa yhden näkökulman vielä, jota en ehkä osannut tarpeeksi tuoda esille? Siis kysymyshän on vuorovaikutustaitojen edistämisestä myös. Eli tavallaan se kohtaamisen taidot, mitä me voidaan saada myös siihen ja johtamiseen uusia elementtejä. Ja niin kuin täällä tänään on ollut puhetta, niin vuorovaikutus ja kohtaaminen on niitä elämän edellytyksiä itse asiassa ihan pienestä vauvasta lähtien. Eli kohdatuksi tuleminen on hyvin sellainen primääri tarve tulla nähdyksi ja kuulluksi. Ja sitä voidaan myöskin tällä tavalla tehdä. Hyvä, joo. Kiitoksia. Toivon, että tämä viimeinen esitys herätti ajattelua ja semmoisia hyviä mietteitä, kun tänä iltapäivänä käytte täältä nyt sitten, kuka teistä jää tänne hotelliin yöksi tai ja huomista odottelemaan, kuka menee kotiinsa, mutta meillä on ollut tänään erittäin hyvä päivä ja haluan teitä kaikkia kiittää, erityisesti meidän avustajia täällä ja valmistelijoita ja puhujia ja tekniikka hemmoja siellä ylhäällä ja välillä täällä alhaalla meitä auttamassa. On ollut tosi ilo olla teidän kanssa tänään täällä ja toivon teille mukavaa iltaa ja huomenna sitten jatketaan. Kiitos kaikille.